Ollaan tosiaan Puolassa, jossain lähellä länsirajaa, en muista paikan nimeä, liian vaikea lausuttavaksi. Ja ollaan ilmoittauduttu ja käyty kronottamassa juuri äsken. Ja alueena tää on Puolan asevoimien tämmönen harjoitusalue, tosi iso, jossa on tuossa vieressä tommonen noin 90 rakennusta sisältävä kaupunki, ihan kunnon rakennuksia. Ja sitten sitä ympäröivät metsäalueet. Ja nyt tällä hetkellä, missä me ollaan, niin me ollaan tällä harjoitusalueen läheisellä parakkialueella, missä me majoitutaan. Osa pelaajista majoittuu teltoissa, mutta suuri osa näissä parakeissa. Saatiin sieltä ilmoittautumisen yhteydessä tämmönen starterpäkki pelijärjestäjältä. Eli täältä löytyy oman osapuolen pätsi, mitä käytetään käytännössä hihanauhana tai vastaavana. Sekä sitten vuosimerkki, että ollaan Asgardin 3. tapahtumassa. Sitten löytyy iso katalogi mallia Helicontexilta. Katalogi Direct Actionilta. Haavanauha pelijohdon antamana. Kaikki ovat lääkintämiehiä tässä pelissä, ei ole erillisiä. Peliolojen kartta. Tämmöstä hyvää matskua. Ei oo tuhoudus pienestä sateesta. Buffi. Jonkinlainen lääkintätasku. Varmaan tulee haavanauhalle ja sitten vihreä roskasäkki. Semmoset löytyy ja seuraavaksi lähdetään valmistautumaan käskyantoihin. No niin, nyt ollaan alustavat tapaamiset johtajien kanssa pidetty ja nyt tullaan pelijohdon pitämään alkubrieffiin ja nautitaan paikallisia mansikoita. Dobra. Guys, green line, not 4, please. Skulle bara gjort så här. Full commander, this is full 3. I think this road leads to the ambush position, but you can go on the big way and go the road that the enemy is using. No niin, eli ollaan ensimmäisen tehtävän äärellä. Pelin alkuun on enää 15 minuuttia. Ja meidän joukkue on tälle alueelle ympärilläni pistänyt valmiiksi väijytyksen ja täältä kartalta sitten selitän. Eli meillä on käytännössä vihollisen käyttämä pääura, jota pitkin he siirtyy tonne kaupunkiin päin, pohjoiseen. Ja johtuen näiden teiden kunnosta, niin ne on käytännössä joutuvat käyttämään jotain tässä meidän alueella vai teitä.
Meillä on pääjoukot nytten Delta 3, Delta 4 ja Delta 5 pistetty väityksiin niin, että jokaisella ryhmällä on PST-ase, eli tommonen paintball-markkeri. Ja sitten meillä on tällä Delta 1 suunnalla pari tiedustelijaa tarkkailemassa, että mitä reittiä nyt pitkin se vihollinen on tulossa. Ja sen lisäksi meillä on 7 hengen reservi tässä Delta 3 ja Delta 4 takana odottamassa. Ja yksi oma auto myös tulee tänne Delta 4 ja 5 väliin odottamaan, että mitä se vihollinen tekee. Ja tänä alueena niin tää on siitä hyvä, että meidän väijytyspaikalla on aidat, joita vihollinen ei saa ylittää. Ne on suojeltuja alueita, joten tässä on 2 tämmöistä tosi hyvää ränniä, mitä pitkin vihollinen joutuu tulemaan, ja me tuhotaan se tähän aukolle tätä, ja täällä meidän reipas PST-mies Elias tuhoaa sitten vihollisen ensimmäisen ajoneuvon, kun se tohon meidän eteen ajaa, ja sen jälkeen KK-miehet ampuukin mettästä vastustajan paskaksi. Ei siinä, kohta lähdetään sotimaan. Ää täällä millään asu. Copy that. How much there's coming more by the road? Copy. There's at least 20 guys before, just after the trenches. Ah, hit! Hit! Kuva. Kuva. No niin, Antti, ensimmäinen koulupäivä. Miltä tuntuu? Jännittähän se täytyy olla vähän Itä-Helsinki, kun menee kouluun, niin täällä pystyy täytyy olla mukana. pyssy mukana. Muola sama. No, ilu tam masz, tylu masz, po prostu ich za... No... Ilu tam masz, tylu masz, zadać ich po prostu i co pół godziny po prostu wiadomo, że będzie stąd kurs, będzie jechał tam, a stamtąd będzie tam powiedzmy tyle, ile będzie, tak będzie to będzie. No, dobra, no to na razie, hej.
sovitas. I'm not sure are those friendlies or enemies on the house. Här nere. Ostravia? Ostravia. No. Enemies. Ostravia? Enemies. Three people behind the tree. Reloading. Hey, hey, hey. Three people, yes? Good. Tuohon me tapettiin vihollisia. Joo, tohon mä tiedän, että tohon tapettiin vihollisia, mutta ketä noititte on, koska tossa on omia, tossa heti etuoikealla. Sitten tässä rakennuksessa tossa suunnassa se voi, saattaa olla vihollisia. Noi on nyt niinku kyssä. Otas kiikarimies tänne. Huuda sille. Nu börjar jag upp i huset. No niin, tervetuloa. Nyt ollaan päästy tänne kaupunkiin vihdoin viimein. Eli tässä meidän ympärillä kuvata tonne päin. Nyt siellä ei näy niin paljon jengiä, mutta tossa näkyy seinustolla joukko vastustajan pelaajia. Yritettiin tosiaan tulla tänne kaupunkiin tuolta oikealta Kukkulan kautta, jossa huomattiin sitten se tilanne, että meillähän on vihollista tässä vasemmalla ja oikealla ja vähän takaviistossakin, eli oltiin jumissa. Sitten lopulta tässä oli semmonen pieni chanssi, että tässä oli vaan pari vihollista ja muu taistelu oli jo sitten siirtynyt muualle, niin yritettiin puskea tästä bensa-aseman tai mikä onkaan vierestä niin ohi, mutta päättyi sitten lopulta kuitenkin siihen, että meidän puolet ryhmästä, mitä tässä mukana oli, niin tipahti. Throw a grenade on them! Don't let them too close! But where are their support? Yeah, run down! There could probably be. Mä menen tohon talon nurkaan, missä oltiin.
Watch out for the shields. What? Watch out for the shields. Yeah, I know. I'm gonna put my Okay. down over here. Also, there might be some enemies on your left. Yeah, no. I saw him coming. They're moving back, those positions. Come over here and give me a hand. They're moving back. Thinking in tunnel, there's one. I can't see him right now. There's no one now. Okay, the one is behind the tunnel. I think they left the shield. Oh no, there he is. No, I think they left one of the shields. There was one guy just lifted his hand up and got killed. Okay, so there's one shield. Should be one shield there. Yeah. And there's one there. Got 2 death rags on them. There's a guy in the building far to the far. I can't shoot him. Oh, watch out, that building is full of enemies. Let's have some fun. Me! Anymore! Anymore, kurwa! Okay, there's run. Watch out. He got away. No, Oh, he's at the window. He's in the window. He's in the window. Don't look. Yeah, that window they're lighting on right now. There's a shoe.